Tervetuloa Paulin porinoihin. Tämänkertainen vieraani on Henri Puputti. Tervetuloa, Henri. Kiitos, kiitos. Sulla on pitkä ja menestykäs pesisura takana, niin mistä sun superpesisura alkoi? Joo, sehän alkoi Kankaan päästä ja 2000, 2000 oli ensimmäinen kausi, että se alkoi sillä tavalla oikeastaan vähän niin kuin takaoven kautta, että siinä oli vähän loukkaantumishuolia silloin, että ei pitänyt pelatakaan sinä vuonna, että vähän semmoinen ehkä varamiehen roolissa nuorena poikana oltiin, mutta sitten sitä kautta aukesi sitten paikka ja sillä tiellä ollaan edelleen. No, onko sulla joku muisto siitä ensimmäisestä superpesispelistä? Öö, Tätä on kysytty aikaisemminkin, ja kun mä en ole ihan varma, että onko se nyt just se peli, mutta sanotaan, että se on ihan ensimmäisiä pelejä. Muistaakseni se oli Oulussa Lippoa vastaan, ja kolmoskopparin paikalla olin, ja taidettiin hävitä aika raakasti. Muistaakseni olisiko ollut 8-0, 4-0, ja taisi mennä vähän alia yli palloja, että kyllä nuori poika kyllä maksoi oppirahojaan silloin aika raakasti, mutta niistä ollaan onneksi opittu vähän jotakin. Mä katsoin tässä valmistautuessani Vimpelin vedon arkistoja, niin sä oot joskus siellä sanonut, että se oli Haminaa vastaan, sä löit Aivan, kerro, näinpä se olikin. kerro nyt itse sen, niin voi ei tarvitse Joo, kertoa. niinpä se olikin. Olisiko se Oulun peli ollut sitten toinen, mutta joo, se Hamina-peli taisi olla se ensimmäinen. Et siinä tuli sitten samalla kertaa uran ensimmäinen lyöty tuotu ja kunnari, että joku kentälle menolyönti nollatilanteessa ja Toikan Vesku oli kakkosvahti ja lähti ihan oikeaoppisesti sieltä vähän tulemaan keskelle, niin sattui osumaan poskeen pallo ja kakkosluukusta liru läpi ja sen verran kauas meni, että kerkesin kunnarin juosta. Että siinä vähän tuurillakin tuli, mutta kaikki lasketaan. Oliko se Haminassa vai Kankaanpäässä? Oli Kankaan päässä se peli. No siellä kakkospulla pääsee pitkälle, jos se sopivaan kohtaan menee. No joo, ja siellä ei ollut niitä aitojakaan vielä, mitä nykypäivänä siellä on. Niin pallo meni metsään ja taisi mennä hukkaan. No miltä se nuoresta pelaajasta tuntuu? No onhan se aina tuollaiset ensimmäiset tilastomerkinnät niin sanotusti, niin onhan ne ihan hauskoja. Että kyllä sitä silloin osasi ainakin arvostaa tosi paljon. Onko sulla se pallo vielä tallessa? No ei taida kyllä olla, että Niin joo, jos se meni hukkaan, niin ei se voi olla. niin se pitää käydä kaivelemassa sieltä, että löytyisikö se. Joo. No miten sun ura on siitä jatkunut? No joo, sitten siinä vakiinnutettiin vähän niin kuin paikkaa sitten jo seuraavaksi kaudeksi ja taisin pelata ihan täyden kauden sitten sen 2001 ja no sitten Kankaanpäässä vähän meillä oli nuori joukkue silloin ja oli muutamia kokeneempia, jotka sitten vähän jo lopettelikin ja sitten siellä joukkue se hajosi, että siellä oli haastava taloustilanne silloin ja siitä sitten vähän kukakin lähti mihinkä suuntaan. Ja tuo Peltoniemen Jukka oli meillä silloin, Tura Peltoniemi oli meillä pelinjohtajana silloin 2001 vuonna Kankaanpäässä, niin hän houkutteli mua sitten, että lähdepäs Seinäjoelle. Ja mä lähdin sitten Seinäjoelle siitä ja siellä melasin sitten sen 2002-2004 vuodet. Mites Mailla Jussit siihen aikaan vielä pärjäsi? No meillä oli hyvin samantyyppinen joukkue siellä oikeastaan kuin Kankaanpäässä, että oli nuori joukkue muutamalla vähän kokeneemmalla kaverilla ja se 2002 mentiin muistaakseni vielä sitten Jukan komennuksessa ja sitten tuli Järvisen Jussi, joka rupesi rakentamaan sitten siitä niin kuin uutta tulemista oikeastaan ja 2004 me sitten pelattiin jo välierissä ja sitten pronssi kairattiin sieltä 2004, että se oli kova saavutus nuorelle porukalle ja oli vähän semmoinen, niin kuin, että nyt lähtee taas Maila-Jussit uuteen lentoon, mutta sitten valitettavasti sama homma oikeastaan siellä, että taloushuolet vähän tuli vastaan ja harmittaa oikeastaan niin kuin edelleen sekin homma, että meillä oli niin kuin siinä semmoinen porukka kasassa, että siihen kun olisi muutama täsmähankinta saatu, niin
siitä olisi varmasti lähtenyt niin kuin uusi lento, että se oli tosi, tosi hyviä pelaajia. Oli silloin Heinäheimo Henri oli silloin nuorena huippuna ja Karjalan Sami ja Antilan Jaskaa, Kata ja Rahkon veljeksiä siinä oli ja ketä nyt silloin olikaan, mutta oli niin kuin tosi sellainen nuori ja nälkäinen sakki, mutta sitten se valitettavasti sekin meni siihen, että pelaajat lähti muualle ihan sen takia, että huomasivat, että siitä ei vaan valitettavasti tule mitään. Näkyykö se myös pelaajapalkkioissa ja pelaajasopimusten teossa? No joo, kyllä se sitten, niin kuin, olihan siellä niin kuin palkanmaksuongelmia siihen aikaan, että siihen vähän sitten pelaajat kyllästyi, että siellä kuitenkin paljon, tai oikeastaan kaikki melkein oli niin kuin opiskelijoita, ja se oli niin sanotusti se päätulo siinä kohtaa, niin ei siinä oikein niin kuin pystynyt sitten kukaan enää jatkamaan. Että rakkauslaji ei ollut ihan niin suurta. No ei se siinä vaiheessa, ja sitten kun siinä oli kuitenkin niin kuin joukkueella oli selkeät tavoitteet ja haluttiin, että se homma on niin kuin ammattimaista, niin sitten se ei ehkä ihan kohdannut joukkueen seuraajuuden näkemys siinä kohtaa. Kyllä, kyllä. No missä sun ura siitä sitten jatkui? No siitähän sitten mentiin Nurmoon, että seuraavat 4 vuotta sitten, 2005-2008 meni Nurmossa, ja Järvisen Jussihan lähti sinne Nurmoon sitten myös, ja siellä oli sitten mielenkiintoinen porukka, siellä oli persoonia täynnä kyllä että siellä oli Vainionpään Mikkoa ja Tokkari Anttia, ja no ei tarvitse oikeastaan kun nämä 2 mainita, niin siinä oli persoonia, no sitten oli Honkolan Markoa ja Murron Tommi oli, joka pelasi muuten, Tommi pelasi itse asiassa silloin jo 2004 Seinäjoella, että Tommi oli silloin pelasi niin kuin huippuvuosiansa, ja Kankaanpään Teijoa ja Hallanoron Jarkkoa, ja siellä oli tällaisia aika legendaarisia pelaajia, että meillä oli tosi kova porukka, ja silloin 2005 me päästiin finaaleihin asti, että silloin oli Nurmossa kyllä kova puumi päällä, mutta ei ihan, se kuuluisa Leppä pysäytti sen Mikon läpilyönnin silloin siellä Kiteellä, josta piti tulla kunnari, ja oltaisiin luultavasti se 1 peli voitettu, mutta sittenhän se meni miten meni, että ei me sitten pärjätty kyllä. Tiukkaa vääntöä, mutta täytyy sanoa, että aika hieno kokemus oli siihen kohtaan uralle päästä tuommoinen, silloinkin oli katsojia kuitenkin 4 000–5 000 jo katsomoissa, niin se oli kyllä hieno kokemus. Joko se Leppä on sahattu sieltä poikki? Ei, kyllä se taitaa edelleen siellä olla, että siitä on tullut Kiteen vähän sellainen tavaramerkki, että Kyllä. se pelastaa tarvittaessa. No sitten sä siirryt ilmeisesti seuraavaksi Vimpelin vetoon. No joo, sitten 2009 taas mietittiin vähän uutta ja Vimpelistä sitten tuli kyselyitä, että kiinnostaisiko tänne lähteä. Ja silloin oli tosiaan edelliskaudella, kun on näitä sun pätkiä tässä katsellut, niin kaverit siellä muistellut, että ketä siellä on pelannut, niin silloinhan 2008 sitä Vimpelin porukkaa siellä jo pikkusen vahvistettiin, ja sitten 9 vuodeksi tultiin sitten minä ja Kuusisto ja Dahlströmin Jere, niin se rupesi tuntumaan tosi houkuttelevalta vaihtoehdolta, että siellä rupeaa niin kuin olemaan semmoinen porukka, millä voi oikeasti pärjätä, niin sinne sitten seuraavaksi. Eli sä sait ensimmäisen mitalin Vimpelin vedon riveissä 2009. Se Joo, bronssi. kyllä. No, siihenkin täytyy vielä siihen sanoa, että siihen liittyy hauska tarina kanssa siihen siirtymiseen sinne. Että, kerro ihmeessä. Joo, niin meillähän oli silloin koppareita siellä muistaakseni 4 kappaletta, ja sitten niin kuin kauhea ihmettely, että miksi mä pelasinkin linjassa. Mähän pelasin kakkosvahtina sitten sen 2009 kauden, ja kauhea porina tuli siitä, että Puputti on niin itsekäs, että hän haluaa niin kuin päättää, missä hän pelaa, että hän haluaa linjaa, ja totuus on se, että meillä oli niin kuin just se vähän paljous-ongelma siellä, ja sitten mietittiin, että 1 linjapaikka pitää täyttää, ja mä sitten ilmoittaudun, että kyllä mä hoidan tuon kakkosvahdin homman, että ei siinä mitään. Ja sitä sitten reenattiin talvia. Ja hyvinhän se meni se kakkosvahdinkin homma, mutta se, että siihen ei liity mitään sellaista hirveätä dramatiikkaa, että ihmiset on puhunut, että minä päätän, missä minä pelaan. Se oli ehkä vähän niin kuin semmoinen pakko siinä kohtaa, että joku sinne on mentävä. Ja ketkä siihen aikaan vedossa pelasi koppareina?
No silloin oli Suorauhan Juha oli ja sitten oli Salmenaution Markus ja mä en muista, että oliko Haukkalan Mikko sinä vuonna. Kyllä sen täytyy olla jo silloin. Ja sitten taisi olla vielä Isokedon Teemu oli sitten vielä silloin Joo, nuorena poikana siinä, että se oli aika paljon niin kuin tarjontaa sinne ja sitten oli niistä miehistä oli joku laitettava linjaan, niin mulle jäi Musta-Pekka käteen siinä kohtaa. kyllä, kyllä. No 2010 sä olit jo omalla paikallasi. No joo, sitten palattiin niin sanotusti arkeen. Että. No miltä se vimpelivedon huuma, kun se pronssimitali saatiin vuosikymmenten tauon jälkeen, niin miltä se tuntui? No kyllä se niin kuin, täytyy sanoa, että jo ihan ensimmäisestä pelistä alkaen, että ensimmäinen peli 2009, kun ekan kerran sinne saareen juoksee, niin kyllä se niin kuin, vieläkin nousee vähän karvat pystyyn, kun siellä oli niin paljon sitä sakkia. Tai ehkä se enemmänkin niin, että silloin ei vielä ollut niin paljon kuin siellä voi olla, mutta se, että kuinka paljon siitä yleisöstä lähti niin kuin pienemmästäkin porukasta ääntä, niin se niin kuin nostatti sen, että mihinkäs sitä oikein ollaan tultu. Että se oli jotenkin semmoinen pysäyttävä hetki, mutta kyllä sitten varsinkin, kun se pronssi ratkesi ja tuntui, niin kuin, että me oltiin Suomen mestareita siinä kohtaa, että se oli niin kuin ihan älytön fiilis, että miten voi niin kuin pronssista tulla tämmöinen. Mutta se kertoo vaan siitä niin kuin Vimpelin suhtautumisesta pesäpalloon, että se otetaan kohtuullisen vakavasti siellä. No kyllä. No pitikö tuo Risto kertoa, että niitä ensimmäisiä harjoituksiakin oli satoja ihmisiä seuraamassa. Että. Joo, kyllä sinne semmoinen puumi tuli siinä kohtaa, että siellä oli kyllä siellä oli talvella yleisöharjoituksissa, mutta sitten oli myös kesällä, kun päästiin ekoja kertoja pihalle, niin siellä oli ihmiset jo innokkaasti katsomassa, että miten täällä onko toiminta asiallista niin sanotusti. Siellä oli kylän viisaat vahtimassa, niin se oli kyllä aika hienoa kanssa, että siinä huomasi, että kyllä meistä välitetään. Se kuuluu tähän Vimpelin pesäpallokulttuuriin. Kyllä, kyllä. No miten se kausi 10 lähti sitten sujumaan? No mä oon tosi huono näissä muistelemaan, että miten ne on, että Risto siitä taisikin kertoa silloin, että me muistaakseni just oltiin silloin kakkosena sinä vuonna. Mulla on jotenkin, mä en muista näitä kausia yhtään, että mitenkä ne on mennyt. Mä muistan omalta kohdaltani sen, että mullahan oli silloin semmoinen tilanne siinä talvikaudella, että mulla oli heittokäsi leikkauskunnossa ja siinä sitten mietittiin, että mitäs tässä nyt tehdään ja sitten tuolle edesmenneelle Hintsan Akille niin aika ja mentiin Riston kanssa siellä sitten käymään ja Aki sanoi mulle, että se on 75% mahdollisuus, että tämä pitää leikata ja 25%, että sä saat kuntouttamalla. Ja no siinä sitten vähän aikaa tuumailin ja mietin. Ja mä että no, jos siinä nyt edes tuommoinen mahdollisuus on, niin lähdetään kuntouttamaan. Ja mähän pelasin koko talvikauden jokerina, enkä oikeastaan heitellyt yhtään. Ja sain sen sitten käden kuntouttamalla kuntoon, eikä ole sen jälkeen tarvinnut sille mitään tehdä. Se oli oikea ratkaisu siinä kohtaa, että semmoinen tarina löytyy omalta kohdalta siltä kaudelta, mutta kyllä siinä oli muistaakseni sitä, että pelit kulki kohtalaisen hyvin, mutta sitten semmoinen pieni aallonpohja tuli, missä piti sitten oikeasti vähän miettiä sitä, varsinkin meidän ulkopeliä. Kuusisto Anttihan oli silloin isossa roolissa siinä meidän ulkopelin miettimisessä, ja hän oli oikeastaan se kapellimestari, joka sitä sitten siinä jossain kohtaa, tai no koko kauden, mutta sitten ennen kaikkea tuli se vaikea kohta, niin Manuhan niitä mietti hirveästi ja pisti sen sitten kuntoon, ja sillä tavalla mentiin, niin sen mä muistan, että se oli se oikeastaan se käännekohta sitten, että missä ne lopulliset palikat kliksahti kohdilleen, ja no loppuhan on sitten historiaa, niin kuin Risto hienosti sen kertoi, miten ne finaalit meni, niin se oli kyllä aika älytöntä touhua, että on kyllä mieleenpainuva finaalit. Niin, olisin vielä palannut, että mitä kautta sä opit tuntee Aki Hintsan, että sehän oli sitten myös näiden formulakuskien valmentaja. No joo, mä en henkilökohtaisesti, että Ristollahan niitä kontakteja oli, että Risto tiesi Akin jotain kautta, että Jyväskylässä silloin käytiin, että varmaan Ristolla Jyväskylän aikojen sieltä peruja sitten, että oli jonkunlainen kontakti, niin päästiin sinne aika kätevästi. Se oli aika tärkeä juttu siinä ainakin oma
ajatellen, että on päässyt tuollaisen niin kuin ammattilaisen käsiin siinä kohtaa. Muistan niin mä tietysti seurasin näitä vimpelivedon finaalipelejä, niin tehän sen yhden ottelun hävisitte niin Kouvolassa ja jossain haastattelussa sanotte, että te ette saanut oikein iiliä päälle, että mikähän tämä iili on. Se ei kuitenkaan ole iilimato. No, Iili on ehkä, mitenkä sen nyt voisi niin kuin sillä tavalla sanoiksi purkaa. Se on niin kuin, no ei saatu niin kuin, jos puhutaan tai hienosti, niin ei oltu siinä meidän pelitavassa kiinni eikä niin kuin saatu onnistumisia oikeisiin kohtaan. Ehkä se on niin kuin semmoinen, ehkä se on enemmän sitä fiilistä ja sitä sellaista hurmosta, että ei päästy niin kuin siihen pelin sisälle sillä tavalla, että mä en tiedä, mistä tuo iilisana on tullut, että jostain se on, mä en tiedä, onko se ei varmaan ole vimpeliläinen Ei sana, ole. mutta olisiko se jostain tuolta Satakunnasta sitten Joo. jäänyt mun pankkiin. No onko se vähän sama, että teillä ei ollut sitä tappamisen meininkiä, että te ette pystynyt ratkaisemaan sitä vielä Kouvolassa sitä sarjaa. No joo, näinkin sen voi sitten toisin sanoen kuvata. No miten sitten se finaalipeli, niin minkälaiset tunnelmat siitä on jäänyt? No kyllä nyt niin kuin oikeastaan niistä kaikista finaalipeleistä, niin kyllähän jotenkin se oli, niin kuin siinä oltiin niin jotenkin sellaisessa flow-tilassa, että ei niitä niin kuin edes kauheasti muista. Tiettyjä tapahtumia, kun on jälkeenpäin katsonut videolta, niin muistuu mieleen, mutta jotenkin siinä mentiin niin kuin semmoisessa sumussa, ja että kun meillä oli niin vahva jotenkin se halu voittaa se mestaruus, niin se on mennyt ihan sellaisessa sumussa, että jälkeenpäin kun katsellutkin, niin ei ole niin kuin muistanutkaan, että jaa, siellä on tommosiakin juttuja tapahtunut. Mutta kyllä ne on niin kuin jäänyt sitten ne ratkaisu, varsinkin se 4. finaali, ja no, sitten myös niin kuin nämä kotiutuslyöntikilpailut, että olihan ne aika huikeita. Oliko se nyt sitten se toinen pelikö se oli sitten Saaressa justiin se kotiutuslyöntikilpailu, kun voitettiin sitten se, niin siitä niin kuin se minkälainen huuto ja mekkala tuli niin kuin siitä jo. Saatika sitten, kun voitettiin, niin se oli jotakin ihan käsittämätöntä. Että siinä piti vähän niin kuin osata käsitellä asioita sitten. Niin ei sitä ehkä siinä huumassa, mutta näin jälkeenpäin, kun on miettinyt, niin kyllä sitä saa pääkoppaa olla kunnossa pelaajalla, että se niin kuin kestää tuollaisen. Että sanotaan nykypäivänä, kun näitä finaaleita pelaa, niin tuntuu, että ei siinä nyt ehkä ole niin enää sellaista yllättävää, mutta siinä kohtaa, kun ne tuli ensimmäisiä kertoja, niin kyllä siinä oli niin kuin näin jälkeenpäin ajatellut just, että miten sitä on niin kuin pää kestänyt sen. Mutta ehkä se on sitten, että kun tarpeeksi kauan jotakin asiaa teet ja oot niin kuin valmistautunut hyvin, niin ei siihen ehkä sillä lailla kiinnitä huomiota sen kummemmin sitten kuitenkaan. No sen jälkeen niin vimpelivedon pelaajien pään kestävyyttä kokeiltiin 5 peräkkäistä vuotta, niin Joo. kerrotko miltä se tuntui hävitä 5 kertaa finaalissa Sotkamon Jymylle? No olihan se semmoista, että se oli vielä se 11 vuosi, hän oli sitten, se meni sinne 5. finaaliin ja se oli vähän karvasta kalkkia kyllä se, että kyllä, niin kuin, kyllä jotenkin niin kuin jälkeenpäin kun miettinyt, että olisi niin kuin ehkä pitänyt voittaa tiettyjä, on niitä syitä miettinyt ja ehkä siinä oli vähän sellaisia pelitaktisiakin mokia ja niin, että silloinhan vaihtui pelinjohtaja, niin Rantatorikan Miikkahan oli silloin Joo. 2011 ja 2012, niin se vähän ehkä muuttui se meidän pelaaminen, että kun Riston tyyli oli semmoinen rohkea ja semmoinen hyökkäävä, niin ehkä Miikan pelityyli oli sitten enemmän vähän semmoinen, että varman päälle. Ja enkä mä nyt sano, että se on nyt siitä kiinni, mutta tällä jotenkin itse tehnyt vähän sellaista analyysiä, että pikkusen se rohkeus meillä jäi piippuun ja sitten pikkuhiljaa se rupesi murenemaan se homma siitä. Ja sitten mitä pitemmälle niitä vuosia siinä meni, niin ei siinä oikeastaan enää ollut väliä, kuka siellä viukkaa näytti, että kyllä pelaajien niin kuin itseluottamus oli jotenkin niin kuin murennettu niin, että ei me uskottu, Kanalan Mikkohan sanoi hyvin, että ei me uskottu niin kuin enää itsekään, kun finaaleihin päästiin, että nyt niin kuin voidaan voittaa. Että se on jännä tuo ihmismieli. Toki sitten se myös, että kyllähän Sotkamo niin oli opiskellut meidän pelityyli hyvin ja ne tiesi, että mihinkä iskee, että plus siihen sitten vielä se pomppupeli, mistä aina on puhuttu, että Kohonen pääsi meidän pään sisään, niin mä oon siinä aika suuresti eri mieltä, että
se oli enemmän sitä meidän heikkoutta, että eihän meidän kaaripeli ollut niin kuin valmistautunut yhtään siihen, että minkälaista syöttöä sieltä tulee ja mitä pitää niin kuin huomioida, että totta kai kaikki kunnia Kohoselle, että se osasi sitä käyttää, pitää sitä osata sitä heikkoutta käyttää, mutta aina pitää niin kuin olla mun mielestä valmis siihen, että mitä tulee. Niin siihen ei kyllä todellakaan oltu valmiita, ja kyllähän niin kuin lopputulos kyllä kertoo karua kieltä sitten. No sitten tuli Sami-Petteri Kivimäki, eli tuttavallisemmin Sämpy pelijohtajaksi, niin hän taisi tehdä aika suuren muutoksen vedon pelitaktiikassa. No joo, niin kuin aikaisemmin kaverit siinä maininnut, että jätettiin se pomppu pois, niin se oli se merkittävin juttu, mutta myös sitten se, niin kuin se pelitavan muuttaminen ja se uskon luominen siihen, että Sämpyhän sitten niin kuin mulle sanoi, kun hän tuli, että hän tarvii tähän niin kuin kaverin, joka rupeaa niin kuin vähän niin kuin pelaajia valmistamaan siihen ja niin kuin olemaan tukena hänelle siihen, että tämä pelitapa saadaan ja niin kuin tsemppaamaan ja että se ilmapiiri saadaan muutettua sillä tavalla, että perhana, että me voidaan voittaa. Ja Sämpy yksimielisesti sitten kysymättä keltään valitsi mut kapteeniksi ja sitä kautta niin kuin itselläkin muuttui sitten siinä kohtaa oikeastaan se ajatusmaailma, että rupesi niin kuin ajattelemaan enemmän sitä kokonaisuutta ja osasi ajatella oikeastaan sitä, että Sämpy aika hienosti antoi mulle siihen niin kuin värkit, että mitä asioita pitää ottaa huomioon ja sitten niin kuin rupesi itsekin taas miettimään eri lailla vähän sitä peliä ja eri lailla sitä kokonaisuutta, eri lailla joukkuetta, eri lailla niin kuin omaa käytöstä, niin kuin kaikki muuttuu omalla kohtaa tosi paljon. Että Sämpylle niin kuin siitä iso kiitos, että se muutti myös mua niin kuin pelaajana ja persoonana aika paljon, mutta ennen kaikkea se Sämpyn niin kuin sellainen ison kuvan tunteminen, että mitkä kaikki asiat vaikuttaa siihen peliin, niin se on kyllä järkyttävän kovalla tasolla ollut ja ei olisi varmasti niin kuin ilman Sämpyä se homma ei olisi muuttunut. No sitten tuli kuitenkin vielä Sämpyn johdolla Saarikentällä Karvas tappio, niin Sämpy laittoi ilmeisesti olohuoneen seinälle se hopeamitalli muistuttaa, että joka aamu kun herää, niin täytyy miettiä pelitaktiikkaa eri tavalla. Joo, kyllä. Vielä se 2015, siinä oltiin kyllä tosi lähellä ja siinä on kyllä omalla urallani on yksi isoimmista pettymyksistä se, että hienosti Sotkamossa noustiin 2-2 ja sitten viikon tauko ja itselle angina päälle eikä pääse pelaamaan 40 kuumetta silloin viimeisessä pelissä ja sohvalta katot sen, niin se oli kyllä karmeeta touhua, mutta se niin kuin osoitti se vuosi jo sen, että nyt me ollaan niin kuin valmiita. Mä tiesin oikeastaan sen pelin jälkeen, että no okei, nyt hävittiin, mutta tiesin sen pelin jälkeen, että nyt seuraavana vuonna meitä ei pysäytä kukaan. Että kyllä se, niin kuin, se rupesi näkymään jo se niin kuin ilmapiirin muutos ja se pelitavan muuttaminen, että tämä puree Sotkamoon, että ei ole, se on ajan kysymys vaan, että koska se tulee. Ja mä olin ihan varma, että seuraavalla kaudella se tulee, niinhän siinä sitten kävi. Ja pari vuotta putkeen meni sitten aika mukavasti sitten. Että Latauduitteko te runkosarjan aikana erityisesti näihin Sotkamo-otteluihin, että haluaisitte voittaa ne? Kyllä, joo, ja mehän ei tehty siinä oikeastaan mitään muuta talvikaudella, kun me valmistauduttiin Sotkamon jymyn kaatamiseen. Me pelattiin kaikkia joukkueita vastaan. No oli totta kai nyt joitain pelejä pois lukien, mutta me valmistauduttiin pelaamaan niin kuin Sotkamon jymyä vastaan joka pelissä. Me pelattiin samalla tyylillä kaikkia joukkueita vastaan lähes jokainen peli, että siellä on Sotkamon jymy vastassa. Ja se on jännä homma, että kun moni ajattelee, että no kyllä ne asiat niin kuin tulee, että pelaajat ymmärtää ja näin, mutta se vaatii ihan käsittämättömän paljon toistoja ja sitä niin kuin toisteisuutta siinä pelissä, että sitten kun tulee oikeasti se tosipaikka, että siellä on se Sotkamon jymy ja 5. finaali, että sä pystyt sen saman homman ilman mitään häiriötekijää, tai siis nimenomaan häiriötekijöiden kanssa, kun siellä on yleisöä 5000 ja kaikki huutaa, että sä pystyt suorittamaan sen, niin se vaatii vaan niin kuin pirun paljon töitä ja Sämpy ymmärsi sen ja hienostihan se meni sitten. Kyllä. No miltä tuntui voittaa sitten 4 vuoden tai 5 vuoden jälkeen taas pari kertaa Sotkamo jymy-finaaleissa? No kyllähän se oli niin kuin kruunu sille meidän projektille oikeastaan, että kun oli niin määrätietoisesti tehty siinä
15, 16, 17 niitä hommia, niin kyllä se niin kuin aika palkitseva tunne oli siinä kohtaa, että kun tiesi tasan tarkkaan, että mikä se on se päämäärä siellä ja sitten sä saavutat sen, niin ihan niin kuin missä asiassa elämässä tahansa, että kun sä näet vaivaa jonkun asian eteen ja saavutat sen, niin on se niin kuin tosi palkitseva ja hieno oli saada vimpeli taas sekaisin. No sitten seuraavana vuonna ei enää käynyt kovin hyvin Välierissä Joensuuta vastaan. No joo, sitten meillä oli vähän siinä taas loukkaantumishuolia, että se harmittaa kyllä. Että Joma oli sitten taas niin kuin ehkä osaltaan niin kuin pystynyt valmistautumaan meitä vastaan. Että siellä oli, mitä nyt on niin kuin jälkeenpäin kuullut näiltä, ketkä siellä Jomassa on pelannut, niin että he valmistautu taas samalla lailla sitten, että me ollaan sitten niin kuin se pahin vihollinen ja opiskellut meidän peliä. Ja näin se vaan niin kuin menee tässä. Että toki se, että jos olisi niin kuin meillä ollut täys rosteri ja pystytty pelaamaan niin kuin täyspainoisesti, niin tulos voisi olla toinen, mutta se on ihan turhaa niin kuin selittelyä ja haihattelua, että silloin kun on tosipelit, niin pitää olla kunnossa. Että en tiedä, että kertooko se sitten siitä, että oli vähän ehkä niin kuin lähtenyt niin sanotusti suksi lipsumaan, että ei oltu ihan joka asiaa tehty niin hyvin, että ajatellaan, että nythän näitä mestaruuksia tulee tässä se 5, mitä tuli hopeetakin, mutta ei se ihan niin mennyt, että toki syitä voi olla monia, mutta Joma oli kyllä siinä, niin se oli selkeästi parempi, että se taisi mennä jopa 3-0, kun se meni se Niin se meni. sarja. Ei siinä jäänyt kauheasti seliteltävää. No sä siirryt sitten Jymy-Jusseihin pariksi vuodeksi, niin minkälainen kokemus se oli? No joo, siinä oli itsellä oli sitten vähän ajatuksena, että lähdetään hakemaan vähän uusia tuulia, ja Seinäjoella oli siinä kohtaa, niin kuin, siellä oli niin kuin hieno ajatus, että nyt nostetaan Seinäjokinen pesäpallo ylös ja tehdään niin kuin hankintoja tässä, ja kuulosti niin kuin mielenkiintoiselta projektilta, ja itselläkin oli sitten tietysti, kun oli 10 vuotta jo Vimpelissä, niin ehkä ajatteli siinä kohtaa, että no hyvä vähän niin kuin omallekin uralle uutta tuulta ja saada vähän niin kuin uusia ajatuksia. Ja no ensimmäinen kausi siellä meni, siinä oli vähän kaiken näköistä, että oli pelinjohtajan vaihdosta ja sellaista, ja ei peli lähtenyt niin kuin ehkä kulkemaan sillä tavalla, kun oltaisiin haluttu, ja ihan ok se kausi meni, ja oli, niin kuin, oli siinä, pelattiinkohan me silloin puolivälierissä sitten, olisiko meillä ollut Sotkamoa vastaan, hetkinen. Taisi olla. Joo. Niin siinäkin niin kuin sillä tavalla ihan kohtuullisen niin kuin tasapäin heitä vastaan niin kuin taisteltiin, mutta sitten se materiaaliero vaan tuli jossain kohtaa, että ei vaan niin kuin pystytty. Ja samaten oikeastaan se toinen vuosi, että se oli varmaan henkilökohtaisesti multa sitten taas yksi uran sellaisia heikompia vuosia, että ei vaan niin kuin se ei lähtenyt se homma ei joukkueella eikä itselläkään oikein missään vaiheessa. Ja eikä tullut, piti tulla vahvistuksia sille vuodelle, eikä tullut, ja sitten itse ajatteli siinä kohtaa, kun ne 2 vuotta oli ollut, että ei perkele, että mun ura ei kyllä niin kuin, ei kestä tällaista, että ei oma niin kuin mielenterveys eikä muukaan, että nyt pitää saada niin kuin uusia tuulia. Ja mietin siinä sitten jo vähän, että pitäisikö sitä vimpeliä miettiä vielä, että olisiko siellä vielä kiinnostusta, mutta mä ajattelin sitten samalla kohtaa, että no okei, että ehkä nyt niin kuin parempi, että Vimpelissäkin niin kuin kasvatetaan niitä omia sinne ja saavat niin kuin uuden tulemisen, että turha mun on sinne nyt mennä sekaamaan asioita sen enempää, kun on siellä kuitenkin pitkän pätkän ollut. Mutta sitten ilmestyi tämä Manse-kuvio tähän ja sitten mä ajattelin että perhana, että kovia hankintoja sinne tehty ja ihan sitten itse otin puhelimen käteen ja mä kysyin, että mitä, että Kelle sä soitit? no Lammisen Harrille soitin ja Harrin kanssa siinä sitten juteltiin ja mä sanoin, että voisiko olla mahdollista, että tulisin sinne, että täällä olisi mies ainakin virtaa täynnä ja olisi halu niin kuin näyttää, että ei se ura ole niin kuin vielä mihinkään notkahtamassa. No Harri sitten vaan tuumasta, että joo, kyllä meitä kiinnostaa, että tuo on vähän semmoinen tilanne toki, että on vähän niin kuin
joukkue sillä tavalla valmis, että kyllähän tähän ehkä yksi palanen vielä mahtuisi, mutta pitää keskustella. Ja no se he keskusteli ja siitä sitten pikkuhiljaa yllättävän nopeastikin saatiin sitten se sopimus valmiiksi. Ja no sitten Matta ei muuta kuin manseen vaan ja aika kivasti se meni niin kuin tuo viime vuosi tai edelliskausi 2011 ja miksei nyt viime vuosikin, että siellä oli yksi parempi joukkue, mutta se, että onhan se niin kuin ennenkuulumatonta, että rakennetaan tämmöinen joukkue ja se voittaa kahdella ekalla kaudella kultaa ja hopeeta, niin se, että kyllä sekin niin kuin kertoo siitä, että kyllä täällä muutenkin niin ammattilaisia jätkiä tässä porukassa on, että kun moni on sitä puhunut, että ostojoukkue ja bla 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 ja ei ne tule toimeen ja näin, niin ehkä ne voitiin haudattua. Se on totta, että ostojoukkue on ja omia junioreita ei vielä täällä ole niin paljon kuin vaikka Vimpelissä, mutta jossain vaiheessa on näiden seurojen tehtävä niitä ratkaisuja, että se rakennetaan rahalla sinne, niin kuin on melkein joka paikassa tehty ja toivottavasti niin kuin tulevaisuudessa päästään sitten nauttimaan siitä. No Juniorit. minkälainen Iivarisen Matti oli pelijohtajana? No Mattihan oli semmoinen hyvin pelaaja läheinen ja semmoinen opettajatyyppinen niin kuin siviiliammatiltansa on ja hyvin kuuntelevainen ja sitten myös tarvittaessa todella jämäkkä, että Matti on niin kuin persoonana kyllä yksi semmoisia niin kuin mahtavimpia tyyppejä, mitä niin kuin tuntee, että Matista saa aika sellaisen jäyhän kuvan, kun sitä niin kuin näkee tuolla, tai sanotaan, että haastatteluissa, mutta sitten taas niin kuin tosi tulisielunen ja semmoinen huumoriheittäjä kuitenkin tuolla joukkueen keskuudessa. Että Matista jää niin kuin aivan loistava kuva. Vaikka Matti on Alajärvellä paljon pelannut, niin hän on kuitenkin Savosta lähtöisin. Joo, Maaningalta taisi olla Matti lähtöisin. Että ehkä se lupsakkuus tulee sieltä sitten. Että... No, se voi olla, että sieltä savolaisesta verestä se tulee. No miten nämä finaalipelit sitten Vimpelin vetoa vastaan, niin minkälaisen tunnelman se sulle synnytti? No oli aika ristiriitaiset tunnelmat, että ja mikä pahinta, niin oli pitkin kautta nähnyt sellaisia painajaisia, että pelataan Vimpelin kanssa finaalissa ja me hävitään ne. Se on jotenkin käsittämätöntä, että miten tuo alitajunta tekee tällaisia kepposia, mutta pitkin kautta silloin tällöin tuli aina, että Vimpeliä vastaan finaalit ja turpaan tulee. Niin siitä olikin kiva lähteä pelaamaan, kun se toteutui sitten vielä niin kuin viimeistä sinettiä myöden, mutta olihan se sillä mahtavaa, että pääsi Saareen pelaamaan finaaleita ja se tunnelma oli niin loistava, mutta ei vaan niin kuin meillä ei vaan riittänyt nyt, että hyvät suunnitelmat oli joka peli ja niin kuin tiedettiin, mitä pitää tehdä, mutta kyllä vaan niin kuin Vimpelin se sisäpelilaajuus, niin kyllähän se ratkaisi sen homman, että ei siinä ollut niin kuin kahta sanaa, että kaksi tuollaista huippukärkeä ja sitten höystettynä Saukon Jerellä, joka tuli aina sitten vähän tilanteeseen kuin tilanteeseen, plus sitten ne kaksi mörssäriä siellä, niin aika vaikea niin kuin pideltävät. Kyllähän me tiedettiin aika tarkasti, mitä sieltä tulee, saatiin sotkettuakin Vimpelin peliä paljon, mutta ei vaan, se vaan sitten se, kun sitä rumputulta tuli koko ajan, niin se ei yhtään virhettä olisi vaatinut, ja sitten kun niitä räpylävirheitä tuli muutamia sinne, niin peli oli oikeastaan sitten menetetty. Mutta... Niin, te saitte ykköskärjen pelin osittain sekoitettu, mutta kun Vimpelillä oli Kanala ja Heikkala kakkoskärjessä, Niin. No, niitä oli vähän vaikeampi saada kiinni. no joo, sepä justiin, että kun siellä oli niinku kakkoskärki, jos voinut olla minkä joukkueen tahansa ykköskärki, niin se, että aika vaikea siinä niinku puolustaa sitä sitten määränsä pidempään, että se pitäisi niinku aika täydellistä peliä olla, että ei se kyllä ei se mukavaa ollut, että kun siellä piti koko ajan, ei tullut sellaista hengähdystaukoa missään kohtaa. Että. No yllättikö sinua, että Severistä oli tullut tämmöinen mailla virtuosi tässä välillä? No joo, kyllä niin kuin siinä pitkin kautta Vimpelinkin pelejä tuli kuitenkin katsottua ja hyvin tarkkaan niin kuin tiedettiin, että mitä Severi lyö ja että hän on saanut selkeästi lisää vastuuta, mutta
Niin, se vaan ujutteli palloja väliin ja kääntönäppiä ruutuun ja kaikkea. Et se on kyllä, se on hienoa, ollaan Severin kanssa silloin paljon sitä sen lyöntitekniikkaa katsottu männävuosina ja kun itse tietää, että kun sillä pää toimii, niin että pitäisi niin kuin jotenkin saada se lyönti siihen malliin, että se pystyisi sitä päätänsä käyttämään, niin on ollut hieno nähdä, että Severi niin kuin on saanut sitä vastuuta, niin nyt se niin kuin nähdään se tulos, että sieltä se tulee, että Tomppa sillä ilmeisesti on vähän saanut siihen potkua siihen lyöntiin ja se nyt näkyy, niin se on kyllä hieno juttu, on kyllä onnellinen Severin puolesta, että pääsee myös toteuttamaan sitä puolta. No miten sä oot seurannut Elmeri Anttilan peliä, että hän nyt pelaa samalla paikalla, mitä sä pelasit aikana vedossa? No joo, on toki seurannut ja kyllä sieltä niin kuin kova kaveri on tulossa, tai on jo nyt, että ehkä ei vielä niin kuin ole siinä ulkopelissä sillä tavalla, niin kuin, tai ei ole lähelläkään vielä sitä, mitä hän tulee vielä olemaan siellä. Et sisäpelissä rupeaa niin kuin olemaan jo yksi pahimmista lyöjistä, että kun pallo tulee 200 ja sitten on hyvät pienet ja kääntelee niin kuin niillä kumiranteillansa sitä palloa, mihin sattuu, niin on niin kuin jo siinä ihan valtakunnan huippuja, mutta se ulkopeli, niin vielä kun saa kokemusta ja rohkeutta, niin Elmeri tulee olemaan niin kuin ihan sarjan parhaita. On toki nyt jo niin kuin varmaan sarjan 5 parhaan kopparijoukossa, mutta tulee olemaan niin kuin ihan parhaita tässä tulevina vuosina, kun saa vähän vielä fysiikkaa alle. Että on hieno katsoa, että sieltä tulee niin kuin niitä uusia kavereita sillekin pelipaikalta. No Kari Kleemolahan niitä tuottaa jatkuvalla syötöllä. No kyllä, Karralla on semmoinen kultainen kosketus, että se on kyllä hieno nähdä, että Karra jaksaa edelleen tehdä, että se on kyllä niin korvaamatonta työtä, mitä Karra siellä tekee ja on mullekin tuonut jossain kohtaa uraa sitä niin kuin oikeanlaista harjoitetta siihen ja saanut niin kuin miehestä ison potentiaalin irti, niin kyllä saa Karraa kiittää niin kuin siitäkin asiasta kuin monesta muustakin ja myös niistä huonoista jutuista, mitä siitä tulee. Puujalkavitsejä tulee vähän väliä puhelimeen, niitä on hauska lukea. Haluatko kertoa jonkun huonoimman? Niitä on niin monta, että ehkä se on parempi, että mä en kerro niitä. Kyllä, kyllä. Kun niin, te olitte hävinnyt sen kotikentällä tämän toisen ottelun, niin se siinä haastattelussa sanoi aika hyvin, että et käyttänyt nyt sitä iilisanaa, mutta että se kuitenkin kuvasit, että te ette oikein saanut kaikkia itsestänne irti. Että mä ainakin itse päättelin siitä, että Manse on jo hävinnyt tämä finaali, siis koko sarjan. No joo, siinä oli niinku semmoinen, eli koko ajan vähän jotenkin semmoinen fiilis, niinku, että se oli niinku enemmän siellä tunnepuolella, että me ei niinku saatu sitä tunnetta niinku siihen, että se tuli vähän niinku samanlainen olo, mitä oli silloin just kun Vimpelin kanssa pelattiin Sotkomoa vastaan, että tuntui niinku, että itsellä oli toki siis koko ajan luottavainen fiilis niin kuin omaan tekemiseen, mutta niin kuin se joukkueen, sellainen kokonainen harmonia, niin se oli vähän sellainen, että siellä tuntui, että osa pelaajista ei usko tähän, että me voidaan voittaa. Ja, että mä en tiedä, mistä se tuli, mutta se on jännä, kun se niin kuin aistii. Ja sitten kun katsoo niitä pelejä, että mitä siellä tapahtuu vaikka mailan varressa, niin siltähän se sitten vähän niin kuin näyttääkin. Että en tiedä, tämä on niin erikoista tämä urheilu, että kun jonkunlainen tunne tulee ja sitten rupeaa vähän tarkemmin tutkimaan sitä asiaa, että miten se vaikuttaa ja näkyy sillä pelikentällä. Niin se vaan niin kuin on, että mistä sitten liian johtuu, niin tosi vaikea niin kuin vielä sanoa tässä kohtaa, että ehkä sekin tulee sitä ajan myötä, että mikä siinä oli, mutta niin. Ehkä oltiin vähän tyytyväisiä siihen, että ollaan taas siellä finaalissa, niin kuin silloin Vimpelin vuosina. Teillä oli jo maha päässyt täyttymään. No, näinkin sen voisi todeta ehkä, että en nyt ihan vielä allekirjoita tuota, mutta ehkä tulevaisuudessa, joo. Ehkä et omalta osaltasi, mutta että ehkä toiset pelikaverit oli jo tyytyväisiä. Niin, no näinkin se voi olla jo. No miten sulla oli kuitenkin mahdollisuus ratkaista siinä kolmannessa ottelussa, että sä löit sen pussilyönnin, mutta Heikkala Juho sen nappasi kiinni ja poltti eteeniä, niin No, minkälaisia ärräpäitä pääsi siinä vaiheessa? no siinä se oli Lehtimäeltä hyvä otto ja tuli ihan oikea lyöntikin ja sitten oikeastaan pussissa kun lähdettiin pois sieltä, niin vähän siinä niin kuin mietittiin, että miten helkkari siitä ei niin kuin tullut juoksua, että siitä olisi niin kuin pitänyt
tulla juoksu ja sitten vähän, Torpan Timo oli silloin, tuli kolmoselta tykkijalat tulossa ja näin, ja sitten Torpalta mä kysyin sitten, että miten helvetti sä et niin ehtinyt tuolla, niin se vaan tokas mulle, mä olin aivan hapoilla. Se oli juossut sitten siinä jo varmaan jalkansa edellisellä vedoilla vähän hapoille, niin sanotaan, että normaalitilanteessa Timo olisi pyyhkinyt pölyjä, mutta siihen vaan sattui sitten, niin kuin, ehkä sitten siinä mielessä sanotaan omakin vika, että ei ollut ehkä niin tarkkaavaisesti katsonut, että paljonko Timo oli siellä niin kuin juossut, että lyöntiratkaisuhan olisi pitänyt olla sitten ihan toinen, mutta sanotaan, että meidän pelikirjan mukainen ratkaisu tuli ja oikealle miehelle oikeaan paikkaan, mutta ehkä tämäkin sitten kertoo sen, että ei siinäkään niin ollut tuurit eikä mitkään puolella ja sitten vielä juossun mies kolmosella, että ne meni varmaan niin kuin ihan oikein siinä sekin homma, että harmittaa tietysti, mutta sitten taas jälkeenpäin kun ajattelee, niin ehkä se oli ihan oikea juttu, että siitä palo tuli. No miten tämä Teemu Kinnunen, minkälainen yllätys hän lukkarin oli sinulle ja muille pelaajille? No ei se mulle ainakaan millään tavalla yllätyksenä tullut, että kyllähän Siipen aikoina, kun Teemu jo pelasi, niin oli niin kuin fiksu lukkari ja osasi sijoitella edelleen tänäkin vuonna edelleen sitä palloa oikeisiin kohtiin. Ja, tässäkin vähän ehkä sama juttu, kun sanotaan sitä Kohosta vastaan, että kyllä meidän kaaripeli niin kuin suli pahasti ratkaisevilla kohdilla. Ja sitten taas toisaalta Kinnusen hyvyyttä siinä kohtaa, että hän osasi kyllä hienosti sen käyttää hyväksi. Et en tiedä paljonko oli Severikin sitä sanonut, että paljon ehkä saattoi olla merkistäkin hajua, mutta sitten taas toisaalta, että ihan sama mikä merkki siellä olisi ollut, niin ei se meidän kaaripeliä niin kuin ainakaan parantanut. Kyllä niin kuin hienon kauden pelasi Teemu ja näytti mikä on miehiään, kun pääsee niin kuin pelaamaan oikeanlaisten pelaajien kanssa. Että on hienoa ollut katsella, että tulee niin sanotusti uusia vähän kuitenkin kokeneempia pelaajia sieltä esille, että hienon kauden pelasi. Kiitos Henri, oli tosi mukava jutella sun kanssa. Sulla selvästi näitä kertomuksia riittäisi vaikka kirjaksi asti, niin kuin Risto sanoi. Että. No joo, kyllä sen verran monta vuotta on tullut pelailtua, että kyllä niitä varmaan tulisi, mutta aika on rajallinen. Mutta sä oot kuitenkin jatkosopimuksen tehnyt Mansen kanssa. No joo, kyllä nyt 1+1-vuotinen sopimus on taskussa, että mennään nyt tämä yksi kausi tästä ja katsotaan, mitä sitten tehdään. Että ura kyllä vielä jatkuu ja virtaa on, että katsotaan, kuinka kauan sitä vielä jatketaan ja missä jatketaan, että kaikki on vielä sitten kuitenkin auki. Se jossain haastattelussa lupasit mennä vielä Siken, eli Haapakosken ja Sami ohi etenee tilastossa, mutta se ehkä jää toteutumatta. Se voi olla, että siihen ei ihan pelivuodet riitä. Että se jää nähtäväksi. No, te pelasitte erittäin monta vuotta Vimpelissä peräkkäin, että teillä oli varmaan aika tarkkaa tietoa, että mitä löydään missäkin tilanteessa, että Sami eteni ja sä vaihdoit. No joo, se oli kyllä oikeastaan, tuntui siinä yhdessä vaiheessa, että se oli ihan sama mitä löi, niin Sikke kerkesi kakkoselle, että se kulki niin lujaa, mutta sehän oli paljon sitä pomppupeliä ja ehkä siinä vähän katsottiin sitäkin, että mihinkä se pomppu suunnataan, että ei ole pakko mennä rajaa myöden, että kyllä niin kova herra kulki siinä kohtaa, että aika helpoksi teki jopa mun työn välillä. Täytyy sitä aika nopea olla, jos yli 1000 juoksua tuo. Niin. No kyllä, se on ihan totta. Mutta kiitos Henri. Lopetetaan näihin sanoihin ja hyvää tsemppiä tuleviin kausiin. Kiitoksia ja terveisiä sinne Vimpelin päähän. Kiitos.